mutta kyllä siellä vettä menee ainakin. Kyllä virtaa komeasti. Kyllä, nyt on. On kyllä aikamoista kosken kuohua. Joo, Kyllä kuule palaa. joo. Vai mitä oot mieltä? Kyllä, putos toi yksi puu tonne hukkaan, mutta sen saa sieltä vielä pois. Joo, nyt se on kyllä niin hyvin, jos tuo kydyn. Otetaan vähän. Siirretään nyt sen verran, Joo. että aivan tuu tämmöstä. No niin, sillä se on, ne kepit oli varmaan siinä, että se ei näköjään pysy siellä. Ei näköjään. Kato, täältä tulee komea. Oi. Polta näppylää. Eh? Valkeet sitten, niin voi olla, että on kohta grillatut nakit Niin oikein no. sanan varsinaisessa merkityksessä. Kyllä tuolla on toi. Ton saa vielä laittaa tonne takas. Joo. Aika pieksi. Ai se näköjään. Se vie koko passi. Ei se näköjään nyt halunnut pysyä. Ei se mitään. Kyllä ne siinä. Noin. Eiköhän Mitä ne... näköisiä siellä on jo? Kyllä nämä kuule on valmiita nämä kyrsät täällä. On mutta aika hieno raitapaita Oo, nyt päällä. kyllä. Eiköhän ruveta syömään. Mun puolesta. Niinpä. Napsi Siitä kyykille. kuulen noin. Päästään hampaita työstämään. Hampaillekin jotain työtä. Kyllä. Tässä on muuten hyvän kokoinen laavu. Tässä mahtuisi olemaan komeasti 4 henkeä, jopa ehkä 5 niin. Ihan täysin. Makuulla. Joo. Joo. Mut syödään, niin päästään heittämään toi kierros. Kyllä. Kosken kuohua. Juuri näin. Hän vielä nauttii. Sä hotkit. Ei minä hotkinut, mutta se on aika nopea matka. Joo. Pikkasen jää. Oh. Kyllä oli nastakenkä hyvä vaihtoehto. Joo. Seuraavaakin mutkaa, että kaikki tykkää minne.
Mentiin monen kaahtomälli tuolla. Joo. Haluaisitko tuosta ottaa kermavaahdosta alhaalta vaikka tuolta enemmän ylhäällä? Niin, sitä. Moneen kakkuun kuule sais. Aika lailla kyllä lahtekelma. Joo. Tähän on tullut tämmönen epämääräinen, mikä toi nyt on, pieni padon alku. Joo. Vähän virtauma varmaan joskus puskannut näitä puita. Vaahtomälli jäänyt jumiin tonne Se taakse. on jäänyt sekin jumiin. Kaikki jumittaa. Joo. Pakko se oli tuokin vaahtomälli. Sen verran kookastaa. Ja rajun näköinen. Joo, ei se kuvassa näytä miltään, mutta tässä livenä niin Joo. on kyllä aika mahdoton. Oh. Tässä on hauska tommonen mutka, kun se tulee tuolta oikealta ja lähtee sitten Niin ihan on. niinku paluuperää tekemään. Tohon tommoteen oman saaripaikan Niin, melkein sais. tuohon. Juu. Teltta tuohon pystyy. Hyvä tuo. Niin. Täällä on jonkun verran jäissä, niin kuin äsken puhuttiin, niin on se niinku, On kyllä. Aika ikävä. ei ole nasta yhtään niin kuin tällä hetkellä turha tässä kohdassa. Ei oo kyllä. Joo, mutta eiköhän me taas marssita eteenpäin. Mennään. Hauskoja naava tommosia roikkuvia niin kuin joulukoristeita laitettu tuonne joka suuntaan. Ja noikin mitkä on kallellaan tossa. Kyllä. Siinä on vähän sammalta tuonkin selässä jo. Niin. Oh. Mahdottoman hieno kohta ton. On. Tosi hieno kyllä. Oh. Tässä on taas tämmönen sammaloitunut toukka. Niin no, 1000-jalkainen. Se on ne vähän 1000 jalkaa. Kattos mikä vaahtomälli täällä. Nyt on jo niinku, voi sanoa, että sanoa Siinä on kyllä. tärkeisiä, mutta toi on kyllä niinku aivan massiivinen. Se on aika huge. On kerryttänyt tohon kyllä kaikki mahdollisen vaan. Joo. Muutama räppy sinne. Sitten jatketaan. No, tuo käy muuten tuuli tuo ylempänä. Tänne monttuun se ei jaksa tulla. Ei. Joo. Oho, kasku ei siihenkin ollut vielä otsalla. Vois voi. Ränä mikä oli, niin siihenkin kompuri. Joo. Hienoja palleroita pyörii, kato tossa noin. Hauskoja kyllä. Onpa hieno. Joo. Siinä on seuraava tämmönen satama-alla. Niin no. Tästä voisi ottaa virvelin käteen. Niin. Kyllä siellä jotakin varmaan ui, mutta en tiedä mitä. Nyt on. Kuinka iso se olikaan? Pässiä kaikki. Niin. Tää on siitä yllättävä reitti, että tää ei ole mikään kauhean pitkä, mutta tässä on yllättävän paljon semmoista annettavaa tällä reitillä. On kyllä. Tosi paljon kyllä niinku
saa varmasti hienoja kuvia ja kaikkea semmoista. Kyllä. Tuo virta on nyt koko ajan. Eihän se ole loppupäässä tai nuo. En nyt muista enää. Ei varmaan mitään hirveetä ainakaan. Mutta ainakin tässä. Tämä on hieno. Kyllä. Täältähän löytyy sitten pieni siltakin. Päästään siitä kohta sitten Humauttoon yli. Sä oot suorittanut tommosen kuvausteknisen jutun. Juuri tämmösen. Ei muuta menoksi. Mennään sitten. Mennään katsomaan, kestääkö silta meitä. Mitäs täältä näkyy? No, siinä näkyy sellainen virta. Virta ja polku. Joo. Siellä oli seuraava silta sitten vähän niin kuin odottelemassa jo. Joo. Itsehän nyt on kaksi, on tuossa oikealla ja sitten tuolla. Niin Juu. sinne pyhtästään tuosta. Toi on kans hieno Niin on. kohta tossa. Kyllä. Ihan viksu. Ja kato mitä tuolla on. Joulupukin paikkoja. Taas kerran. On muuten oikeesti synkän näköinen tuokin, mikä toi joki lähtee. Että jos mitä mä näen tämän kameran värin, niin se valehtelee 100-0. Tuosta pitäisi sitten nousta sinne 3 tuulen lakille, kun saa Joo. sanoa. Tossa se lukee. Tommoseen. Ei muuta, sitten mennään ylös. Sinne. Me ollaan täällä 3 tuulen lakin päällä. Joo. On kyllä yhden suunnan tuuli ainakin käy, mutta en mä tiedä, onko se Niin joo. Joka suunnasta. Joo. Mutta oli jyrkkä nousu toi Se kyllä. on ihan semmonen hapottava nousu, kun se on muuta aika helppoa, niin Joo. yhtäkkiä sitten kun pitää tommonen vetää, Juu. niin vähän Mutta nyt tässä tuli alamäki, niin mennään taas siitä. On siinä pudotusta tonne. On Kyllä. siinä pudotusta, että kun tuosta Joo. vyörymään lähtee, niin Juu. täällä hetken aikaa kumisee. Joo. Täällä on vähän laitettu tämmönen köysiavuste, että saa siihen nojailla sitten kun menee alhaalle päin. Joo. Ei se niin paha tonne alaspäin on mennä kuin ylöspäin. Ollenkaan. Siinäkin on hauska kohta. Tuolla on tommonen niemenkärki, missä kohta mennään seuraavaksi. Joo. Alaspäin. Alhaalle pääsee yleensä aina. Kyllä. Välillä huonommin ja välillä paremmin. Kyllä. Tässä voisi olla hyvä riippumaton paikka. No, varmaan on joku voinut ollakin siinä. Mikä ettei. Mikä ettei olisi. Joo. Puita on kyllä kaatunut aika paljon toi joen yli. Että On. ei siitä sillai mikään melontahomma hienosti onnistu. Ei. Siitä astellaan sitten ylitse. Saavutaakohan yöme jo ennemmin kuin niin me saavutetaan ahu. Jaapa jaa. Pahalta näyttää. Juu. Siinä oli hyvä sitten rapua. Kyllä taas pisti puuskuttaa. Se on ihan hyvä nousu kyllä. Kyllä. Tää oli vähän jyrkempi kuin se edellinen Niin vielä. oli. Ja joku risteysko. Kertooko tämä meni sisään? Mulla on ilmeisesti tuo punaisessa Joo. täplässä. Tuolta sitten vielä. Joo. Sitten ollaan parkkipaikalla. Ei mitään muuta. Sitten tipautetaan tonne alhaalle. Pieni juurihelvetti. On kyllä aikamoista. Oh.
oikeasti oikein katsoa, että mistä päin sitä kameraa osoittaa. Joo. Ainoa harmi on toi jäätävä pimeys, mitä tää nyt tulee. Näin vähän viittää. Kyllä. Hei. Tulipa rämmittyä. Kyllä. Oli kyllä ihan kiva lenkki tuo. Oli. Se on kyllä aina tommonen aika antoisa omalla tavalla. On. Ja maastoa riittää. Tää riittää tuohon loppupäästä, Juu. kun noit päin meni. Ei se nyt tossa ollut. Menomatka oli ihan Se oli ihan ok, joo. Se loppumatka se tällainen. Mutta me lähdetään nyt sitten kohden kotiin. Kyllä. Reissuni alkaa olla tässä. Palataan seuraavalla kierroksella. Näin tehdään. Juu. Heippa! Heippa!